se oli? Nieriä. There's that. Actually, Kippis. It's very popular in Latvia. very good. We're gonna smell a Mustekalaa. Looks very Tää nice. on niin punaista tää. Ja tässä on Siinä on porsaan potka. Kokonaisena. Kyllä. Antaa mennä nyt vaan. Tässä on saslik. Onko saslik? Saslik, joo. Ai jaa, mä luulen, että saslik on tämmönen tomaattikeitto. So feel free to use your fingers for that, but you might be a bit careful because sometimes it might turn around from the stick. And Risotto. Se on se risotto. Eikö tappikeitto?